Joo, meidän työnkuvaan kuuluu myös tämän meidän liikkuvan nuorisotilan siisteydestä huolehtiminen, että pestään sitä, kun ei ajeta ja pidetään niinku huolta, että tämä voisi nyt tauottaa tähän päin. Ihan oikeesti nyt, et sä voi tolleen niinku toimia. Meillä on täällä dokkaritiimi kuvaa meitä, tätä nauhoitetaan. Et sä voi täällä niinku letkuskansa riakoa, miten haluaa. Ihan oikeesti, kerää se letku siitä ja Tää on just tämmöstä. Hei, ei tolleen voi kohdella eläintä. Siirretään se vaan pois. Mitä siellä käy mieleen tommonen asia? No, kipeen nyt. Aina me sitten välillä kans tätä autoa me imuroidaan täällä sisätiloissa. Täällä on kyllä tosi tilavat sisätilat, kun tää on tämmönen matkailuauto. Täällä on ihan niinku varastointitilana meillä tää peräosa, missä normaalisti on sit suihkuu ja vessaa. Joku yksityisyys sitten, come on!